Seuraavaksi kuunnellaan, että millä tavalla se jokeri selkäranka tänään napsahti. Ari Tyni. Aloitusvoitto tulee Jypille keskialueella, sitten Silkkinen nousee oikealta jokerialueelle, yrittää lyhyttä jättöä Luukulle, ei onnistu vielä, kiekko tulee viivalle Korhoselle, Korhonen, joka on tehnyt 3 maalia viime otteluissa, syöttää Luukulle, nyt on paikka, Perinillä menee, maali menee! Eki teki sen taas, se Jyppi johtoon! Perin vetää Lehtosen jäihin ja malttaa odottaa ja nostaa kiekon maalin kattoon. Hyvän poikittaisliikkeen jälkeen Jyppi menee johtoon. Menee 1-0 johtoon ajassa 17-13. Siinä oli sitä maalin tuntua ja Silkkinen pomppaa henkeä joukkueeseen. On täynnä taistelutahtoa ja koko äsken jäällä ollut viisikko menee Jypin seisovan pelaajärvistön ohi. Vaihtoaition edestä ja jokainen nyrkki kolahtaa jokaisen nyrkkiin kiinni. Taistelutahtoa on, henkeä on. Jyppi menee johtoon. Erkki Perriin pistää Jypin johtoon ajassa 17-13. Peli katko, aloitus P-pisteelle, jokerialueelle. 38 sekuntia on vielä Terran Sandvitin kakkosta jäljellä, mutta mies istuu sen päälle kympin, joten Jypillä ylivoimaa siis 0.5 minuuttia jäljellä. P-piste aloitus jokerialueelta, Hauhtonen tasapeli aloitus siitä, kiekko taaksepäin ja kova veto! Kovaa pääsee vetämään vastakkain, nyt kiekko menee maaliin! Ja onko niin, että siitä pääsee virolainen nostamaan kiekon verkkoon? Kyllä, Viron perään isältä nostaa paluu kiekon verkkoon ja Jyppi menee 2-0 johtoon, 2-0! Oli loistava paikka. Painetta luotiin jokerialueelle ja näin homma onnistuu. Pitkä nuiskea Petri Virolainen, Viranperän isäntä, suoraan Vaasan lakeuksilta. Laittaa pitsalapionsa liikettä ja täräyttää paluukiekon ohi hölmistyneen Kari Lehtosen. Tätä tilannetta edäsi Paavali Vostrakin veto ja näin Jyppi menee jo 2-0 johtoon. Ja kun tätä ylivoimaa on moitittu, niin otetaan nyt sanat takaisin. Tehokastahan se on, ei niin näyttävää, mutta toinen maali ylivoimalla Jypille. Ja kyllä sen jälkeen pitää unohtaa puheet, että ylivoima ei toimi. Se toimii riittävän tehokkaasti, ei nätisti, mutta paikat hyödynnetään. Ja Viranperä vie Jypin johtoon. 2-0 lukemat valotaululla. Nemirouski nousee Jypin alueelle, mutta Mikko Vilkastus panee kampoihin ja painaa. Nemirouski laitaan kiinni, Perriin tulee apuun, sitten Viranperä taistelee. Kovia kaksinkamppailupareja Jypin alueella, Viranperä vetää syleilyyn jokeripelaaja Turusen ja kyydittää sitten vauhdilla miehen laitaan kiinni, mutta Nemirouski tulee suojaa kiekkoa vetää, Leinonen torjuu ja jäähy on tulossa Jypille. Malinvaara vetää ja vetää nollakulmasta kiekon maaliin. Kiekko menee Leinosen kantapään kautta Jypin verkkoon nollakulmasta. Olli Malminvaara heittää kiekon maalin takaa. Nyt oli jokereilla tuuria, ei taaskaan maalipaikkaa, mutta kiekko menee päädystä heitettynä maalivahdin jalkoihin ja kiekko muuttaa suuntaa ja eihän tuohon maalivahti voi mitään tuollaiselle tilanteelle. Näin lukemat kaventuvat 2-1. Vakaslahti jokeri aloittajana, mutta jypiläisaloittaja Perriin taistelee rajusti ja kiekko tulee keskialueelle. Jyp johtaa 2-1, parikymmentä sekuntia pitää kestää. Mikkola lyö kiekon Jypin päätyyn. Paine jatkuu, Marttinen pääsee kiekkoon kiinni. Hirvittävää painia joka vääntöparissa. Jokereilla kaksi miestä aina vapaana. Kiekko kulmaukseen, Kärkkäinen perään. Aalto Kärkkäinen taisteluparina. Nyt on Jypillä 5 kenttäpelaajaa. Nevirouskille on tulla paikka. Muutama sekunti kestää Jyppi. Nevirouska on kulmassa. Vielä tulee maalle paikka. Jyppi kestää! Ja Jyppi voittaa ja Mikkola loukkaantuu vielä tilanteessa. Mikkonen Mikkola vastakkain. Mikkola loukkaantuu, mutta Jypin maalilla alkavat mahtavat voitonjuhlat. Siellä on Leinosen ympärillä koko mustapaitainen joukkue ja Ilkka Mikkolakin nousee pystyyn tuolta laidan läheltä. Homma päättyy jypiläisjuhliin. 2-1 voitto ja kansa on noussut seisomaan ja taputtaa ja tömistää. Täällä on sitä samaa hurmosta, jota viimeksi on koettu tällä mallilla 80-luvun lopulla. Aivan upea hurmos, kansa taputtaa seisaltaan urhealle joukkueelle, joka taisteli tänään valtavaa ylivoimaa vastaan. Joutui tappelemaan alivoimalla ja raatamaan hullun lailla minuutin perään, mutta kesti taas kerran ja ottaa komeat 2 pistettä sarjajohtaja jokereilta. Liigavauhdissa mukana Radio Keski-Suomi.